Ilmavoimien taistelutapa konkretisoituu käytännön toimina siten, että me siirrämme meidän henkilöstöä ja konekalustoa ympäri valtakuntaa erilaisiin lentotukikohtiin ja kenttiin. Ja näistä reagoimme sitten vallitsevan uhkatilanteen mukaisesti nostamalla hävittäjiä tarpeellinen määrä ilmaan, jonka jälkeen he ilmassa korkeaa tilannetietoisuutta hyödyntäen voivat keskittää eri tukikohdasta lähteneitä koneita yhdeksi torjujaosastoksi. Ilmavoimien erittäin tärkeä harjoitella maantietukikohdissa vuosittain, koska me pääsemme testaamaan meidän niin maahenkilöstöä, lentokalustoa, laitejärjestelmiä kuin meidän viranomaisyhteistyötä. Ja tämä viranomaisyhteistyö muun muassa korostuu siinä, että tietysti kun pannaan yksi maantien pätkä kiinni, niin tarvitaan suojaamista ja uusia liikennejärjestelyjä, jolloin poliisin kanssa muun muassa tämmöistä yhteistyötä harjoitetaan. Maantietukikohta harjoittelussa pätee ihan sama viisaus kuin monessa muussakin, eli niin sodit kuin harjoittelut periaate, ja tämä konkretisoituu meidän ohjaajakoulutukseen. Ja ohjaajille on äärimmäisen tärkeää, että pääsee tätä kohtuullisen vaikeaa suoritusta harjoittelemaan, eli lentoonlähtöjä ja laskuja kapeille, pimeillekin maantiepätkille, niin ohjaajien itseluottamus ja päätöksentekokykyisyys tarvittaessa kriisiaikana olisi huomattavasti helpompaa, kun sitä on harjoiteltu näin normaaliaikanakin. Hornet-kalusto soveltuu maantietukikohtaharjoitteluun erinomaisen hyvin, koska sillä on erittäin hyvä ohjattavuus, suuntavakavuus ja kahden moottorin tuottama teho ja voima antaa siihen lentolähtöihin ja laskuihin semmoisen tietyn turvallisuuden ja vakauden. Samaten niin ohjaajalla on käytössä koko ajan eteen heijastettua tilannetietoisuutta niin lentonopeuksien, korkeuksien kuin suuntien osalta. Eli tämä tarkoittaa, että ohjaaja pystyy koko ajan katsekontaktia pitämään siinä kiitotiessä ja samalla hänellä on lentoarvot näkyvillä. Hornet on alun perin suunniteltu lentotukialus käyttöön ja tämä näkyy myöskin siinä, että sen pysäytysvaijerin järjestelmä, jota hyödynnetään siten, että kone pystytään muun muassa tukialuksen kannelle pysäyttämään erittäin nopeasti. Eli me pystymme Hornetin ihan muutaman sadan metrin matkalle pysäyttämään tarvittaessa.